Me lähdettiin silloin suunnittelupalaverissa suunnittelemaan tätä rakennusta. Kaikkihan onnistui sinänsä mittojen ja meidän toiveiden mukaan. Eli tämä vakiomallista tehtiin syvempi ja että saatiin syvyysmittaa siihen lisää. Ja myös tehtiin korotettuna sitten, että siihen tuli hirsikertoja päällä, että haluttiin sitä korkeutta myös. Tosiaan tämä paikka on tämmöisessä rinteessä ja joka sitten vähän niin kuin asetti vähän sitten haasteita tämän kulun suhteen. Me rakennettiin tähän sitten terassi ympärille ja saadaan sitten nämä portaat tästä nousee kivasti ja sitten myös vähän oleskelutilaa tähän ulkopuolelle lisää. Tämän oven takaa löytyy sitten sauna. Meidän toive tästä oli, että me saadaan tämmöinen isot lauteet tänne, tommoset laverit ja kuitenkin tämmöinen isompi tila, missä on ihan perus kiuas ja sitten kuuma vesi tuosta padasta. Ja mun mielestä yksityiskohtana niin saatiin tää kiva katto näistä laudoista. Myös sitten meillä on täällä iso ikkuna kuitenkin tänne pihalle päin, joka sitten tuo valoa. Ja sitten tää tuvan puoli on meillä sitten toimistotilana, etätyötilana. Ja tästä kun tullaan sisälle, niin meillä on sitten WC myös löytyy täältä. Muuten saatiin tosi mukavan kokoinen viihtyisä tila ja vielä niin kuin pisteenä päälle on tämä iso ikkuna, josta näkyy tänne kivat maisemat sitten. Oli semmoinen, mitä heti alkuun ajateltiin, että tästä tulee kivaa, saadaan hyvät näkymät tonne meidän peltoaukeille sitten.